webinaariin. Ja tänään meillä on teemana niin oikeastaan kaksiosainen tämä meidän webinaari. Puhutaan tietosuojasta ja tietoturvaosaamisesta sekä viestinnästä meidän erilaisissa auttamistilanteissa. Ja niistä meille alustaa keskustoimistolta työntekijät Marianna Preller ja Aku Suomalainen. Ja minä täällä aloittelen ja sitten siellä lopussa kerron taas asioita, että miten valmiusharjoitus etenee tällä hetkellä. Tässä on muistutuksena tästä webinaarista se, että osin siellä on chatti on olemassa ja noi question and answers -palsta, niin sinne voi kirjoittaa. Ja me on sovittu nyt esittäjien kanssa, että te voitte esittää kysymyksiä ja kommentteja sinne. Niihin vastataan sitten siinä esityksen loppumisen niin kuin päätyttyä, jolloin annetaan esittäjälle rauha kertoa asiat niin kuin hyvässä järjestyksessä. Ja toki toivotaan, että kirjaatte sinne tuonne chatin puolelle sen, että mistä olette tänään lähteneet liikkeelle tähän meidän webinaariin, niin saadaan sitten kontrolloitua sitä, että mistä kaikkialta meitä on ja sitä Civis-yhteistyötä, opintokeskus Civis-yhteistyötä varten myöskin. Ja sitten tiedän, että siellä on aluestudioita olemassa ympäri Suomea, niin sinne olisi mukava, jos kirjoittaisitte sen, että kuinka paljon teitä on siellä linjoilla. Aina yhden, jos teitä on useampia, niin vaikka ryhmäillassa, niin se teidän lukumääränne. Ja tämän esityksen ajan, niin meillä on ainoastaan meidän esittäjillä on oikeus pitää kameraa ja mikrofonia päällä, että annetaan sillä myöskin rauha siihen esitykseen, niin ei tule niitä semmoisia virheblokkauksia välttämättä siellä mukaan. Näin. Ja itse asiassa nyt mä huomaan, että minulta puuttuu turvallisemman tilan periaate-dia tästä alusta. Se on se asia, minkä nyt näin sanallisesti kerron, että myöskin aina webinaari maailmassa ollessa niin noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita, jolloin se keskustelu pidetään siellä asiallisena ja kommentointi, niin meillä kaikilla on mukavampi olla tässäkin tilaisuudessa. Tämä on aina muistutuksena tässä tämä meidän niin kuin tämän valmiusharjoitusvuoden se tavoite, että me vahvistetaan sitä meidän osaamista ajatellen niitä laajamittaisia häiriötilanteita ja sitten mahdollisia poikkeusoloja varten. Ja se, että meidän harjoitellaan siinä valmiusharjoituksessa silloin marraskuussa niin näitä avustustarvikkeiden, sitten siellä on ne käteisavustukset ja muonitusta. Ja osin tällä hetkellä, kun tarkoitus on se, että me tehdään se semmoisissa tilanteissa, missä viranomaiset ovat pelillisesti katsoneet kuvitellussa tilanteessa tarpeen ihmisten siirtämiselle esimerkiksi vaara-alueelta toiselle. Se voi olla joku iso tulipalo tai joku liikenteessä tapahtunut semmoinen häiriö, mikä tekee tilanteen sillä vaaralliseksi, että pitää siirtyä pois sieltä niin kuin omalta alueeltaan, tai se voi olla vaikkapa se tulva, mitä tuolla Satakunnan piirin alueella on nyt harjoiteltu tässä vähän aikaa sitten yhteistyössä viranomaisten kanssa. Semmoisessa tilanteessa ja ne harjoituksen tilannekuvaukset vahvemmin niin perustuu sitten niihin alueellisiin riskiarvioihin siellä teidän oman piirin alueella. Mutta se, missä se meidän auttamisvalmiuden perusta on, niin se on jokaisessa teissä siellä niin kuin ruudun toisella puolella, osaavissa, koulutetuissa, vapaaehtoisissa, myös meidän työntekijöissä ja toimivissa osastoissa. Sieltä se auttamisvalmius lähtee, että saadaan se apu läheltä liikenteeseen ja pystytään toimimaan näppärästi ja johdetusti. Jokainen meistä on osa sitä auttamisvalmiutta omalla tavallaan. Ja tälle illalle
kun on kaksiosainen webinaari, niin on vähän kaksiosainen tuo osaamistavoitteetkin luotu. Eli tässä ensimmäisessä osiossa, missä puhutaan tietosuojasta ja tietoturvaosaamisesta meidän vapaaehtoistoiminnassa, niin siihen on kuvattu ne, että tämän illan jälkeen sä tiedät sen meidän järjestön tietosuojaperiaatteet ja tietosuojalinjauksen, mikä on olemassa. Osaat toimia erilaisilla tehtävillä tietoturvallisesti ja tiedät, miten toimitaan, jos tapahtuu tietoturvaloukkaus. Sekä tiedät, mistä löytyy ne tietosuojaan liittyvät materiaalit. Ja jos et ole vielä kouluttautunut vastuuvapaaehtoisena tai ylipäätään vapaaehtoisena, niin se, että mistä löytyy olemassa oleva itseopiskelun materiaali, minkä avulla pystyy sitä osaamista lisäämään. Ja viestinnän koulutuksen puolelle siellä on ne, että lisätään sitä ymmärrystä siitä, että miksi viestintä on tärkeää myös niissä auttamistilanteissa. Ja sitten se, että tiedetään, että miten me pystytään hyödyntämään viestintää erilaisissa tilanteissa. Ja sitten se, että mistä me saadaan apua ja tukea sinne osastoviestintään sekä kriisiviestintään niin suunnitteluun kuin toteutukseen. Ja vielä on siellä lopussa sitten siitä, että minkälaisia haittailmiöitä tänä päivänä meidän viestintään ja meihin saattaa kohdistua. Niiden asioiden kanssa mennään tänään tämän illan aikana. Katsotaan sitten webinaarin lopussa, että päästiinkö tavoitteisiin. Ja nyt me tehdäänkin niin, että vaihdetaan varmaan esittäjää ja Marianna Preller, olethan ystävällinen ja sieltä pääset varmaan ottamaan sen hallinnan itsellesi ja viemään asiaa eteenpäin. No niin, nyt olen ilmeisesti hallinnan saanut itselleni. Tosi hyvää iltaa kaikille. Onpas aivan ihana päästä näin suurelle isolle yleisölle puhumaan aivan absoluuttisen lempiasiasta. Mä oon tosiaan Marianna Preller, mä toimin täällä keskustoimistolla CRM-yksikön vetäjänä, joka on osa varainhankintalinjaa, ja sitten toimin järjestön tietosuoja vastaavana. Ja sitten kun vielä saadaan nämä slaidit muuttumaan, no niin. Sisältönä tänään ajattelin tämmöiset, että katsotaan vähän ihan yleisiä tietosuojaperiaatteita, sitten meidän omaa tietosuojalinjausta ja siihen liittyvää kolmikantasopimusta. Keskustellaan vähän siitä, mitä tarkoittaa sisäänrakennettu tietosuoja meidän toiminnassa. Puhutaan vähän siitä, mitä auttamistehtävissä pitää muistaa ja ottaa huomioon. Sitten ihan käytännön tietoturvavinkkejä meille ihan jokaiselle ihan tässä jokapäiväisessä digilaitteiden käsittelyssä. Puhutaan vähän noista tietoturvaloukkausten käsittelystä ja sitten muutama sana siitä, että minkälaista koulutusta ja mitä ohjeita ja tukea teillä on sitten olemassa. Eli tämmöisellä sisällöllä mennään. No niin. Tietosuojaperiaatteet. Tietosuojaperiaatteet on ihan siis maalaisjärkeä, että jos me kaikessa henkilötietojen käsittelyssä muistetaan nämä muutamat asiat, niin me ollaan ihan tosi pitkällä. Ensiksikin se, että kaikelle käsittelylle niin pitää olla joku peruste. Meillä pitää olla lakiin perustuva peruste ja sen käsittelyn pitää olla läpinäkyvää. Eli me halutaan, että ihmiset tietää, miksi me käsitellään, mitä me tiedetään, miksi kerätään ja miten käsitellään. Ja tämä me halutaan tehdä mahdollisimman avoimesti. Et silloin kun me kerätään tietoa, niin me kerrotaan miksi. Ja me myös kerätään ne tiedot ihmiseltä itseltään eikä epämääräisistä muista niin kuin lähteistä. Meidän pitää aina käsitellä kaikki henkilötietoja luottamuksellisesti ja turvallisesti. Ja sitten meidän pitäisi käyttää niitä tietoja vain niihin tarkoituksiin, mihin niitä ollaan kerätty. Alun perin kerätty. Ei voida ajatella niin, että nyt kun meillä ne tiedot on, niin niitä voi käyttää mihin vaan niitä pitäisi käyttää oikeasti vaan siihen, mitä varten niitä on kerätty. Ja sitten tämä tarpeellisen tiedon määrä on tosi
tärkeää meidän myös määritellä, että niitä tietoja oikeasti kerätään vaan sen verran, kun tarvitaan. Et ei kerätä varmuuden vuoksi, eikä kerätä ylimääräistä tietoa, vaan oikeasti vaan se, mihin meillä on joku peruste ja mitä me tarvitaan. Ja sitten se tieto, mitä meillä on olemassa, niin meidän täytyy pyrkiä sitä ylläpitämään oikeana ja pyrkiä poistamaan vanhentuneet ja väärentyneet tiedot. Ja sitten se, että myös käsitellään niitä tietoja vain sen aikaa, kun tarvitaan. Et sitten kun tiedot on vanhentuneita tai niitä ei oikeasti tarvita, niin niitä pitää poistaa, tuhota lopullisesti. Toki meidän toiminnassa meillä on paljon sellaista tietoa, mitä halutaan säilyttää pysyvästi ja se on ihan ok. Mikään laki ei sano meille, että minkään tiedon säilytysaika on 3 tai 5 tai 27 vuotta, vaan nimenomaan niin, että me itse määritellään se säilytysajan, perustellaan itse se säilytysaika, mutta sitten kun se säilytysaika on ohi, niin sitten niitä tietoja hävitetään. Meidän oma tietosuojalinjaus, joka meillä on ollut olemassa GDPR:n alusta lähtien, jota nyt on päivitetty viime vuoden lopussa, niin on oikeastaan se meidän oman toiminnan tietosuojan järjestön tämmöinen niin kuin peruspilari. Se kertoo sen, että miten tämä meidän organisaatiossa tietosuojan hallintamalli on ja mitkä siinä on niitä meille kaikista keskeisimpiä asioita. Tässä meidän käsittelyn kontekstissa keskustoimisto toimii rekisterinpitäjänä kaikille yhteisille henkilötiedoille ja piirit ja osastot toimii näiden käsittelijänä. Ja nämä yhteiset henkilötiedot on vapaaehtoiset jäsenet ja avunsaajat. Nämä on niin kuin järjestön henkilötietoja, ei minkään osaston, ei minkään piirin, vaan koko järjestön yhteisiä henkilötietoja ja keskustoimisto toimii rekisterinpitäjänä ja muut käsittelijänä. Ja nyt tietosuoja-asetus olettaa, että tämmöisessä rekisterinpitäjä versus käsittelijä suhteessa niin pitää olla olemassa sopimus, jossa määritellään ne roolit tarkemmin ja meillä tämän sopimuksen virkaa hoitaa tämä kolmikantasopimus, joka on semmoinen, jota piirit ja osastot käsittelee omissa hallituksen kokouksissaan ja siten niin kuin sitoutuu osaksi sitä sopimusta. Piirit on sen kaikki käsitellyt, mutta nyt kun tässä katsoin muutama päivä sitten, niin noin 40% osastoista ei vielä ole tätä kolmikantasopimusta ja sitä tietosuojalinjausta käsitellyt, niin jos siellä on linjoilla ihmisiä, jotka kokee, että tämä on ehkä meidän osaston kohtalo, niin sitten kannustan ottamaan asian esille ja käymään sitä osaston vastuuhenkilöiden kanssa läpi. Tietosuojaperiaatteet, laki kertoo meille, miten ne tietosuojaperiaatteet on, mutta meidän omassa tietosuojalinjauksessa niin me painotetaan tiettyjä asioita, jotka on meidän toiminnassa tärkeitä. Ensiksikin se, että me ymmärretään ja hyväksytään se, että me ei tätä meidän työtä voida tehdä ilman, että me niitä henkilötietoja käsitellään. Se on meille ihan ehdoton vaatimus, että meidän pitää käsitellä niin vapaaehtoisten tietoja kuin työntekijöiden kuin avunsaajienkin tietoja, että me tätä työtä voidaan tehdä, mutta että me käsitellään vain sitä, mitä me oikeasti tarvitaan. Ja meille se avoimuus ja luottamuksen kohteena oleminen on meille ihan ensiarvoisen tärkeää, niin se on semmoinen asia, jota me korostetaan, että me halutaan olla avoimia siinä meidän käsittelyssä ja olla sen luottamuksen arvoisia. Ja siihen myös kuuluu se, että rekisteröityjen oikeuksia me kunnioitetaan. Että kun ihmisillä on kysymyksiä omien henkilötietojen käsittelystä tai he haluaa niitä pois tai he haluaa tietää, mistä ne on saatu ja miten niitä on päivitetty, niin me kerrotaan avoimesti, että miten niitä heidän tietojaan käsitellään. Meidän järjestön toiminnassa sisäisesti niin me jaetaan meidän omia tietoja tosi paljon. Et kaikessa, missä me nähdään, että siitä on meidän toiminnalle ja työlle hyötyä, niin meidän järjestön sisällä jaetaan henkilötietoja tosi avoimesti. Mutta kaiken ulkoisen jakamisen kanssa niin meidän pitää olla tosi tarkkoja ja sen pitää olla tosi perusteltua, että mitä jaetaan kenellekin, varsinkin kun henkilötiedoista puhutaan. Ja sitten häiriö- ja poikkeustilanteissa niin
me siinä linjauksessa varataan itsellemme se oikeus, että kun joku poikkeustilanne on, niin silloin me käytetään niitä meidän henkilötietoja niin kuin paljon normaalia laajemmin. Se voi johtua siitä, että meidän pitää saada jotain tiettyä viestiä valtakunnallisesti levitettyä tosi nopeasti, tai me voidaan nopeasti tarvita uusia vapaaehtoisia, tai me voidaan nopeasti yrittää tai tarvitaan rekrytoida meidän olemassa olevia vapaaehtoisia uusiin tehtäviin, ja tämmöisessä tilanteessa me käytetään meidän tietoja niin kuin todella laajalti. Ja sitten meidän tärkein tehtävä on auttaa ihmisiä, ja sen tähden tämä avunsaajien henkilötietojen käsittely on se, missä me ollaan vielä huolellisempia kuin kaikessa muussa, ja siinä se luottamuksen säilyttäminen on todella avainasemassa. Ja sitten viimeksi, niin me käytetään myös henkilötietoja, samoin kuin kaikki muitakin järjestön tietoja, niin tämän meidän toiminnan niin kuin tutkimiseksi ja kehittämiseksi. Ja toki me yritetään tehdä, tai tehdäänkin, kaikki niin kuin henkilötietojen tai ihmisten anonymiteettia suojellen, mutta me varataan sekin tavallaan, tai ymmärretään, että sellainen tilanne voi olla, että me halutaan tehdä tutkimusyhteistyötä tai profilointia tai voidaan käyttää jotakin koneoppimismallia, niin siihenkin me saatetaan henkilötietoja käyttää, että me pystytään paremmin ymmärtämään tätä meidän työtä plus sitten sitä kehittämään. Niin nämä on ne asiat, mitä me siinä meidän omassa linjauksessa painotetaan. Toimii vaan välillä nämä nappulat. Sisäänrakennettu ja aloitusarvoinen tietosuoja. Tämä on tietosuoja-asetuksen lanseeraama konsepti, joka ihan kaikessa yksinkertaisuudessa vaan tarkoittaa sitä, että tietosuoja ja turva pitäisi olla automaattisesti sisäänrakennettu ihan kaikkeen meidän toimintaan. Ja me huolehditaan siitä, että meidän tekemisissä ja toimimissa niin me ei ihmisten yksityisyyttä vaaranneta mitenkään. Ja tämä koskee tietysti niin meidän omia kuin kaikkien vapaaehtoisten ja sit erityisesti avun saajien henkilötietoja. Ja se tietysti, että tämä olisi meille sisäänrakennettua ja oletusarvoista, tämä tietosuojan ylläpitäminen, niin tarkoittaa sitä, että on meidän ihan joka ikisen ihmisen asia. Että joka ikinen vapaaehtoinen ja työntekijä niin noudattaa periaatteita, myös se noudattaa niitä ohjeita, mitä on saanut. Ja ehkä vielä tärkeämpää on se, että jos on huolia tai kysymyksiä, niin ne myös nostetaan esille ja sitten keskustellaan, että voidaan myös virheisiin niin kuin puuttua ja asioita korjata ja kehittää oikeaan suuntaan. Auttamistehtävissä ohjeiden noudattaminen on varmaan se ihan kaikista tärkein asia ja niin myös siinä henkilötietojen käsittelyssä, että meidän täytyy niitä ohjeita noudattaa, mitä meillä on. Vapaaehtoiset voi varmaan usein joutua auttamistilanteessa myös sellaiseen tilanteeseen, että heidän pitää avun saajille kertoa, että miksi heidän tietoja kerätään tai mitä niillä tehdään ja näin, niin se on todella olennaista silloin, että vapaaehtoinen itse ymmärtää, miksi ja mitä tehdään ja osaa sen myös kertoa ja sitten toimii sen mukaan, mitä ne ohjeet on. Ja viranomaistehtävissä sehän on ihan aina viranomainen, joka määrittelee, että miten toimitaan. Ja meille ei pitäisi auttamistilanteiden jälkeen jäädä minkäännäköisiä henkilötietoja itsellemme. Jos jää, niin sitten joko viedään ne jälkikäteen tai tuhotaan kokonaan, mutta viranomaisauttamistilanteissa niin me ollaan nimenomaan niin kuin tämmöisessä käsittelijän roolissa kokonaisuudessaan ja tehdään niin kuin viranomaisen nimissä sitä työtä ja noudatetaan niitä ohjeita, mitä meillä on. Ja auttamistehtävissä toki muutenkin niin voidaan hyvinkin joutua erilaisten niin kuin luottamuksellisten ja arkaluontoistenkin tietojen kanssa niin kuin tekemisiin, ja silloin se on tosi tärkeää, että myös niin kuin
me ei huudella siitä, mitä tehdään, eikä jätetä, niin julkisesti ei puhuta siitä, mitä tehdään, ja pidetään niin kuin meidän laitteet ja tiedot sillä lailla pois ulkopuolisten saatavilta. Ja valokuvaaminen, joka on avunsaajien henkilötietojen käsittelyä, niin sen kanssa pitää kyllä olla hyvin tarkkana, jos semmoista aikoo miettiä. Näin. Ihan tämmöistä käytännön tietoturvan muistilistaa. Nämä on hyviä muistutuksia meille kaikille, oli ne sitten auttamistehtävissä tai missä hyvänsä. Aina kun ollaan minkä tahansa digitaalisten vempeleiden kanssa tekemisessä, niin on tiettyjä asioita, joita meidän on tosi hyvä muistaa. Ja salasanoista on puhuttu jo tosi kauan, mutta salasanakäytännöt on edelleen tänäkin päivänä, niin ne on tosi iso riskin paikka ja niihin kannattaa panostaa. Että ne salasanat eri järjestelmissä, niin niiden kannattaa olla tarpeeksi pitkiä. Niitä pitää vaihtaa tarpeeksi usein. Niitä ei anneta kenellekään muulle ja ei pidetä sitä samaa salasanaa kaikissa järjestelmissä. Ja sitten huolehditaan niitä, säilytään niitä sillä lailla, että ne on vaan meidän omissa saatavissa. Näitä salasanahakkerointeja on tosi paljon. Ja sitten kun yksi salasana on mennyt, niin jos sitä sama salasanaa on käytetty laajalti, niin se nostaa sen riskin tasoa tosi huomattavasti. Ja mobiililaitteissa niin kannattaa ne aina pitää mahdollisimman hyvin päivitettyinä, niin ne sovellukset kuin ne itse käyttöjärjestelmät, niin pitää päivitettyinä aina, kun jonkunnäköisiä päivityksiä tulee, niin update vaan aina kaikkiin. Ja niitä sovelluksia kannattaa vaan hankkia semmoisia luotettavia sovelluksia luotettavista sovelluskaupoista, jotka nostaa sen tietoturvan tasoa niin kuin tosi paljon. Et kaikki päivittämättömät sovellukset ja nostaa tietoturvariskejä, samoin kuin vaikka se, että sitä kännykkää ei uudelleen käynnistä. Et kännykkää kannattaa säännöllisin väliajoin kokonaan uudelleen käynnistää, niin se poistaa sieltä mahdollisia viruksia, jotka olisi sinne koneelle yrittämässä päästä. Ja kannettavan tietokoneen kanssa kannattaa aina muistaa tai kiinnittää huomioon siihen, että mitä VLANeja tai wifiä käyttää. Että semmoisia VLANeja ja wifejä, joissa ei ole salasanoja, niin ne on turvattomampia. Ja myös muistetaan se, että meidän omissa kotivifeissä ja VLANeissa niin salasanat kannattaa aina olla siellä niin, että ne ei ole avoimia kaikkien käyttöön. Ja sitten massasähköpostia lähetettäessä muistetaan se, että laitetaan ne kaikki sähköpostiosoitteet sinne piilokopiokenttään, eikä niin, että ne julkistuu kaikille vastaanottajille ne sähköpostiosoitteet. Näin. Sosiaalisen hakkeroinnin kestävyys on sellainen asia, jota meidän yhteiskuntana ja ihmisinä, niin meidän kaikkien on hyvä sitä harjoitella ja pitää mielessä, että sosiaalinen hakkerointi kasvaa koko aika todella paljon ja ennen kaikkea kehittyy tosi nopeasti. Ja sosiaalinen hakkerointi perustuu kaikki siihen, että käyttäjää tai meitä, kaikkia tavallisia ihmisiä yritetään manipuloida tekemään sellaisia asioita, joita me ei muuten tehtäisi, anneta meidän salasanoja tai annetaan vieraalle ihmiselle etähallinnointi meidän koneeseen. Näin, niin siihen se perustuu. Ja siinä käytetään hyväksi ihmisen hyvän tahtoisuutta ihan pitkälti. Ja se toimii todella hyvin. Näin niin kuin koskaan lakkaa yllättämästä, että miten tämä selvästikin niin kuin toimii tosi hyvin. Ja tähän ei ole mitään muuta lääkettä kuin ihan semmoinen terve epäluuloisuus. Et meidän kaikkien pitää miettiä, että mitä linkkejä klikkaillaan ja mitä asioita kenellekin kerrotaan. Ja sitten muistaa se, että tänä päivänä ei ole ollenkaan vaikeaa saada puhelin näyttämään siltä, että se on osaston puheenjohtaja, joka sieltä soittaa ja osaston puheenjohtajan äänikin siellä sanoo, että nyt tarvitaan nämä rahat tosi nopeasti tuonne tilille. Niin jos se
ei kuulosta normaalilta toiminnalta, niin silloin se todennäköisesti ei sitä ole. Ja siinä mielessä niin kuin, vaikka me kaikki halutaan aina tehdä asiat nopeasti ja hyvin, niin tämmöisissä tilanteissa niin kannattaa lopettaa puhelut ja tehdä pari varmistussoittoa ennen kuin rupeaa tekemään niin kuin minkäännäköisiä. Tekoälyllä voidaan tänä päivänä tehdä kaiken maailman niin kuin juttuja, jotka on todella uskottavia, eli täytyy olla epäluuloinen. Järjestelmien hankinnasta tai järjestelmistä ylipäätään muutama sana. Siis täydellisiä järjestelmiä ja kaikille sopivia kaikkiin tarkoituksiin, niin niitähän ei nyt ole olemassakaan, mutta pääsääntöisesti kuitenkin on niin, että osastojen tulisi käyttää näitä järjestön yhteisiä järjestelmiä niin pitkälle kuin se vaan niin kuin mitenkään on mahdollista. Että niihin niiden kehittämiseen laitetaan tosi paljon paukkuja. Me yritetään niin kuin mahdollisuuksien mukaan pitää ne niin tietoturvallisina ja hyödyllisinä, kun niitä voidaan pitää. Asiat menee välillä hitaasti, mutta niihin kuitenkin panostetaan tosi paljon ja niissä pyritään pitämään pääsyoikeudet oikeina ja roolioikeudet tarpeen mukaisena ja pyritään niin kuin tietojen säilytysaikoja noudattamaan ja näin. Ja sen takia ehkä se voi tuntua jotenkin liioitellulta, että jokaiseen järjestelmään pitää olla omat salasanat ja omat salassapitosopimukset ja muut, mutta se on kuitenkin meidän velvollisuus myös näiden järjestelmien tarjoajana katsoa, että meillä jää jälki siitä, että ihminen on hyväksynyt, että nyt minä tässä vapaaehtoisen roolissa ymmärrän sen, että kun käytän tätä järjestelmää, niin mulla on tietty vastuu siitä, mitä minä näillä tiedoilla teen, niin niitä joutuu välillä klikkaroimaan ja hyväksymään useampaan kertaan tämmöisiä salassapitosopimuksia ja muita, joka ei ole mitenkään epäluottamuslause, vaan nimenomaan se, että meillä pitää niissä järjestelmissä myös olla jälki, että me toimitaan oikein. Jos nyt jostain syystä on niin, että osaston pitää joku oma järjestelmä hankkia, jossa henkilötieto jotenkin käsitellään, niin siinä kannattaa tietysti olla tarkkana, että kaikista halvin pilvipalvelu ei välttämättä ole ollenkaan se turvallisin, eli kannattaa niitä niin kuin tunnetuilta hyvämaineisilta palveluntarjoajilta hankkia. Ja niiden järjestelmien tietoturvan kannalta niin ihan kaikkeista tärkeintä on se, että niissä olisi monivaiheinen tunnistautuminen niissä itse järjestelmissä ja sitten se, että niistä pääsyoikeuksista huolehditaan oikeasti pieteetillä. Että siellä olisi eritasoisia rooleja ja rooleja annetaan tarpeen mukaan ja kun ihmisiä poistuu toiminnasta, niin oikeuksia hävitetään ja myös sitä järjestelmän tiedon sisältöä hallitaan niin, että kun siellä on vanhentunutta tietoa, niin sitä poistetaan. Näin. Ja tietoturvaloukkaukset. Joskus käy niin, ja näitä sattuu, tietenkin ne on joko inhimillisiä vireitä tai ne voi olla muuta, mutta joskus käy niin, että se henkilötietojen suoja rikkoutuu, ja silloin se on kyllä meille tosi tärkeää, että me toimitaan oikein. Että nämä rikkoutumiset voi johtua siitä, että joku paperi, jossa on henkilötietoja, unohtuu väärään paikkaan, tai siitä, että jonkun Google-salasana on hakkeroitu ja saatu, ja sillä päästään osaston Google-dokkaroihin, tai jossakin järjestelmässä on joku tieto niin kuin aukko, jota hakkeri pääsee käsittelemään ja näin. Niin tapahtumia on useanlaisia, mutta silloin kun niitä sattuu, niin niistä tilanteista pitää ilmoittaa. Ensiksikin ne pitää osastossa käydä läpi ja piiriin pitää ilmoittaa ja toki myös keskustoimistoon, jos sattuu jotain niin vakavaa, joka nähdään, että
että voi järjestön mainetta laajemmin niin kuin vaarantaa, tai jos tarvitaan niin kuin apua, yksinkertaisesti apua siihen, että saadaan joku ongelmaa selvitettyä tai haittavaikutuksia minimoituu. Ja useinhan on niin, että kun joku virhe inhimillisen virheen tai huolimattomuudesta johtuu, niin se voisi olla tosi kiva se vaan lakasta maton alle, mutta se on kuitenkin tosi tärkeää, että nämä asiat tulee tietoon ja ne käydään läpi, koska vaan niin me pystytään parantamaan tätä meidän toimintaa ja oppimaan niistä, mitä meidän virheistä ja sitten ehkä minimoimaan niitä haitallisia seurauksia, mitä muuten voisi olla tulossa. Eli kun jotain sattuu, niin ilmoittakaa osastossa tietosuojayhteyshenkilölle, piirin tietosuojayhteyshenkilölle ainakin, ja sitten järjestön tietosuoja-osoitetta voi aina käyttää ilmoittamiseen tai kysymiseen tai ihan miten vaan. Näin. Ja sitten niitä materiaaleja, mitä teillä nyt tavallaan niin kuin on käytettävissänne, niin vanhassa Rednetissä nykyisessä tietotaito, jonka nimi taisi nyt taas muuttua joksikin muuksi, mutta sieltä löytyy osaston omilta tietosuojasivuilta löytyy tuo meidän tietosuojalinjaus ja kolmikantasopimus. Siellä on vapaaehtoisten yleiset tietosuojaohjeet, osaston tietosuojayhteyshenkilön pikaopas, ja siellä on linkit noihin War Learningin tietosuojakoulutuksiin. Siellä on 2 osastojen tietosuojakoulutusta, ja sieltä löytyy myös piirien tietosuojayhteyshenkilöiden yhteystiedot. Piirien tietosuojayhteyshenkilöt on piireissä sitä varten, että he teitä myös näissä asioissa tukee, niin heihin voi aina olla yhteydessä. Ja niin kuin mä sanoin, niin tuohon järjestön tietosuojaosoitteeseen saa aina laittaa viestiä ja kysymyksiä. Kiitettävästi sinne myös kysymyksiä tulee. Se on tosi kiva, että kysytään, kun joku asia on epävarmaa. Tässä on oikeastaan nyt mun esityksen sisältö. Ja Mari voi sieltä nyt sitten, jos on tullut kysymyksiä tai kommentteja, niin kertoa. No kyllä vain. Itse asiassa täällä on ihan oivallinen kysymys nyt tulee tuolta, liittyy tähän meidän osin valmiusharjoitukseen ja sitten siihen, että meillä on nyt osastojen sähköinen valmiussuunnitelma otettu käyttöön. Niin siinä yhteydessä, kun sitä valmiussuunnitelmaa tehdään, niin on se, että osasto haluaa selvittää näiden avainvapaaehtoisten erityisosaamista ja muun muassa vaikkapa ammatin siinä kohtaa, niin kysymys kuuluukin, että onko järjestön tietosuojalinjauksen mukaan mahdollista tai sallittua yhdistää henkilöerityisosaaminen ja ammatti ja sitten säilyttää se tieto meidän omissa rekistereissä ja siellä sähköisessä valmiussuunnitelmassa. Onpas todella hyvä kysymys. Linjaus ei ota tuohon kantaa, mutta eikä myöskään niin kuin vapaaehtoisten tietosuojaseloste ei tuota mainitse. Mutta onhan niin, että eikö se ole kuitenkin niin kuin meidän auttamistyössä ihan todella eriarvoisen tärkeää, että me pystytään tämä ihmisen ammattitaito myös tietämään ja käyttämään auttamistyössä hyväksi. No kyllähän se näin on, jos mietitään, että me haetaan kielitaitoa ja niin kuin näitä asioita, mistä on hyötyä siinä esimerkiksi erilaisten kulttuurien ja ihmisten kohtaamisessa, että me löydetään niitä yhteinen kieli esimerkiksi siinä, niin ehkä onko tämä verrattavissa. Mehän kysytään sitä jo omaa rekisteröityessäkin, niin että minkälaisia erityisosaamista ehkä ihmisillä on olemassa. Joo, kyllä mä sanoisin sen niin, että se kuuluu niin kuin meidän järjestönä, meidän oikeutettuun etuun tämmöistä tietoa käsitellä, koska se edesauttaa sitä tehtävää, jota meidän pitäisi toimittaa. Mutta se on totta, että tuo pitäisi lisätä itse asiassa tietosuojaselosteeseen ja linjaukseen, niin tämä oli ihan todella hyvä nosto.
Niin, joo, ja se on mustaa valkoisella tuolla chatissa tai tuolla palstalla. Sitten täällä on toinen kysymys, liittyy siihen, että mihin perustuu Punaisen Ristin laaja sisäinen henkilötietojen käyttö, vertaa henkilötietojen käyttötarkoitussidonnaisuus. Nyt jonkun pitää avata, että mitä tällä kysymyksellä haetaan. Mä en sitä nyt ihan tuosta ymmärrä, että mitä haetaan. Katsotaan, täällä oli vielä jatkoa. Siis henkilötiedot on kerättävä tiettyä nimenomaista ja laillista tarkoitusta varten. Kyllä. Jatko. Ja katsotaan se. Joo. Se oli nyt. Tässä on tietysti se haaste, että kun me ollaan pistetty mikit kiinni, niin ei se ole mahdollista, mutta tietysti aina hetkellisesti se on myös mahdollista, että me... Joo. No, sanotaan näin, että se on aivan totta. Se on nimenomaan niin, että henkilötietoja pitää kerätä vain jotakin tiettyä tarkoitusta varten. Ja se, että meidän nimenomaan pitäisi kerätä vain niitä henkilötietoja, mitä me tähän meidän toimintaan tarvitaan. Ja jos mä oletan, että nyt on semmoinen ajatus tai ymmärrys tai käsitys tai mielipide, että näin ei ole, ja jos on, niin sitten mä tosi mielelläni otan tuohon tietosuojaosoitteeseen niin kuin tämän kysymyksen tai keskustelen siitä asiasta niin kuin enemmän, ihan ehdottomasti. Joo. Eli ohje on ehkä siinä, että jatkaa keskustelua kanssasi tästä, niin päästään sillä eteenpäin. No nyt taitaa olla tässä kohtaa, kun täältä selailen, niin muuten on vain näitä osallistujia mukana. Joo, kiitoksia. Hyvä. Kiitos oikein paljon omasta puolestani. Toivottavasti tästä oli jotakin hyötyä ja hyvää webinaarin jatkoa teille. Kiitos Marille. Kiitos Marianna sinulle. Tämä on tärkeä aihe ja siksi se on haluttu tähän mukaan, tähän ottaa, niin on äärettömän tärkeä asia, että me tehdään näitä asioita tietoturvallisesti ja niin kuin kaikki ohjeet ja lakia noudattaen. Hyvä. Kiitos oikein paljon. Hei hei. Kiitos ja hei. Laitetaan tuosta ensin tuo ja mennään varmaan sitten saman tien katsotaan, että onko siellä Aku meillä linjoilla. Me ollaan hyvässä vauhdissa, mutta emme anna sen haitata, eli päästään sitten seuraavaan aiheeseen, mikä meillä oli tälle illalle viestintä siellä auttamisoperaatioissa. Katsotaanpa, että Aku on paikalla ja sitten jos Aku laittaa sieltä hallinnan. Mä nappaan tuosta tuon hallinnan. Kiitos munkin puolesta Mariannalle. Tuossa oli paljon itsellekin uutta ja hyvää tietoa. Ja on kans tosiaan kiva nähdä näin iso joukko porukkaa täällä. En ole varmaan aiemmin näin isolle porukalle puhunutkaan. Niin saanko mä nyt vaihdettua itse näitä slideja? Joo, kyllä ne lähtee. Mä menin vaan askeleen liian pitkälle. Noin. Joo, tosiaan mä oon Aku Suomalainen viestinnän asiantuntija täältä Punaisen Ristin keskustoimistolta. Olen ollut talossa 2019 lähtien vähän eri rooleissa aina tuolla viestinnässä. Tällä hetkellä mun vastuulle kuuluu Punaisen Ristin valmiuden, varautumisen ja ensiavun viestintä. Ja sitten puolet työajasta menee tuonne Vapepan viestinnän tekemiseen ja suunnitteluun ja koordinointiin. Tosiaan käydään vähän läpi viestintää auttamisoperaatioissa. Puhutaan myös viestinnän suunnittelun tärkeydestä ja lyhkäisesti noista tämmöisistä haitallisesta informaatiosta, mitä tuolla erityisesti somemaailmassa leviää.
Mennään sitten. Joo, tämä lause on tuolta ihan toimintalinjauksesta, että viestintä on keskeinen osa Punaisen Ristin valmiutta ja auttamistyötä. Me viestinnällä voidaan vahvistaa ihmisten turvallisuuden tunnetta ja ohjata tarvitsevia henkilöitä avun piiriin ja kerrotaan tapoja auttaa itseään ja muita. Ja sitten mennään katsomaan viestintää osana valmiussuunnittelua. Joo, tässä taustalla on ajatus siitä, miten me ollaan täällä meidän keskustoimiston viestinnässä tehty oma tällainen viestinnän valmiussuunnitelma, joka ohjaa meidän tekemistä erinäköisten onnettomuus- ja häiriötilanteiden varalta. Mä olen koittanut parhaani mukaan kääntää näitä ajatuksia sellaiseksi, että myös niin kuin osastot ja piiritasolla saadaan näistä ajatuksista hyvin irti. Mutta jos joku juttu tuntuu siltä, että tämä ei nyt ehkä ihan sellaisena istu teidän rooliin, niin koittakaa silleen jotenkin omassa päässä vähän vinksauttaa sitä ajatusta, että okei, miten tämä toimisi meillä täällä osastossa. Tuossa meidän viestinnän valmiussuunnitelmassa me niin kuin ollaan tarkennettu meidän työntekijöiden rooleja, me ollaan laitettu muun muassa meidän viestintäkanavia tärkeysjärjestykseen, me ollaan laitettu ylös meidän tavat, miten me dokumentoidaan meidän omaa työtä, miten ja missä järjestyksessä me tehdään sisäistä viestintää ja miten me toteutetaan vaikka niin kuin työvuoron vaihto, jos olisi sellainen auttamistilanne, että se niin kuin jatkuu yli normaalin virastotyöajan. Kun meillä on tämmöinen suunnitelma olemassa ja valmiina ja me sitä käytetään aktiivisesti aina, kun tapahtuu joku valtakunnallinen isompi tai pienempi tilanne, niin tämä tekee meidän työskentelystä tosi niin kuin selkeää ja johdonmukaista ja meillä on niin kuin, kun tapahtuu jotain, niin me ei siinä hetkessä mennä sitä aina ihan niin kuin sekaisin, että mitäs meidän nyt pitää tehdä. Eli tällaista ajatusta, että suunnitellaan etukäteen, mitä on suunniteltavissa, niin sitä on hyvä käyttää myös siellä osasto- ja piiritasolla. Mitäs tässä nyt on näissä diojen vaihtumisesta jotenkin? Menee nyt hitaasti. Niin. Mä huomasin, että tästä on ilmeisesti ehkä jossain vaiheessa kadonnut mun semmoinen lyhyt sisällysluettelukappale, mutta ei se haittaa. Tässä on katsaus tämän meidän viestinnän valmiussuunnitelman sisällysluetteloon. Saatte ehkä vähän mallia siitä, että minkälaisia asioita tämmöisessä viestinnän valmiussuunnitelmassa voisi olla. Tämä kuvakaappaus on vähän vanha. Me ollaan päivitetty tämä viimeksi tuossa helmikuussa. Mutta siihen kuuluu tosiaan lyhyesti meidän toiminta onnettomuus- tai katastrofitilanteissa, meidän viestinnän tehtävät ja sisällöt, miten tämä tehostetun viestinnän tilanne etenee. Tosiaan tämä työn dokumentointi, mistä äsken mainitsin. Puhutaan myös tehtävien priorisoinnista, kun tulee joku onnettomuus tai auttamistilanne, ja se kestää se päivän tai viikon tai vaikka jonkun Ukrainan tapauksessa useamman vuoden, niin se väistämättä joutuu sitten tekemään vähän semmoisia priorisointeja, että jotain toisia työtehtäviä pitää lykätä tai jättää tekemättä, niin ollaan siitä sitten kanssa kirjattu tuonne ylös, että miten me tehdään, jos me ei voida tehdä vaikka tätä toista sovittua viestintähommaa. Puhutaan myös työntekijöiden valmiudesta, mitä meidän työntekijöiden pitäisi osata, ja ihan tällaisista niin kuin työvälineistä, mitä kaikkea
kaikkea välineitä pitäisi olla ja mitä välineitä olisi hyvä olla niin kuin aina itsellä mukana, minkälaisia välineitä on hyvä olla tuolla toimistolla ja niin edelleen. Pahoittelut, tässä mulla on nyt jotenkin vaikeuksia tämän kanssa. Noin. Tässä pieni esimerkki tästä Viertolan ampumistapauksesta, joka tapahtui tuossa jokun aika sitten. Vähän niin kuin tällä, että mitä me tehtiin silloin, kun sattui tämä onnettomuus. Mehän saatiin tästä tilanteesta ihan ensitiedot mediasta. Ja jo tämän jälkeen meidän viestintäpäällikkö kutsui meidän porukan koolle. Ja me alettiin vähän niin kuin seuraamaan tilannetta, mitä on tapahtunut, miten Punainen Risti saattaa alkaa auttamaan tässä tilanteessa. Tuossa vaiheessa, kun me tästä kuultiin, niin meillä ei ollut vielä mitään tietoa, että käynnistyykö meillä mitään toimintaa, mutta me vähän niin kuin alettiin arvioimaan jo siellä niin kuin viestinnän päässä, että kyllä me luultavasti tullaan tekemään jotain. Alettiin tuossa jakamaan töitä. Tämä tilanne alkoi heti työllistää ihan tosi paljon. Saman tien alkoi soimaan viestintäpäällikön puhelin ja sieltä tuli toimittajia A-studiosta ja Iltalehdestä ja ihan kaikkialta ja kaivattiin meiltä jotain henkilöä kommentoimaan tätä asiaa. Tämä pelkkä tällaisen niin kuin, meidän asiantuntijan saaminen telkkariin tai mediaan ylipäätään, niin se vaatii tosi paljon töitä ja se kyllä sitoo aika tehokkaasti yhden henkilön siihen hommaan. Alettiin myös työstää tiedotetta, mediatiedotetta, mitä me kerrotaan medialle tai suurelle yleisölle tästä meidän toiminnasta. Alettiin pohtia sisäistä viestintää. Tämä on niin iso tilanne, joka kiinnostaa hirveän suurta joukkoa. Meidän pitää kertoa tästä keskustoimiston henkilöstölle, piirin henkilöstölle ja kaikille vapaaehtoisille. Ja alettiin myös tekemään somesisältöjä. Ja muistan, että mulla oli itsellä tuolloin, nyt en saa päähän, että mikä kiireellinen työasia kesken, mutta oli kiireellinen työasia kesken. Se oli vähän sellainen tilanne, että jahas, kaikki muut työt tippuu ja nyt tehdään tätä. Mutta se ei ollut silleen mikään niin kuin tavallaan ongelma se, että muut työt jäänyt sivuun, koska me oltiin niin kuin tavallaan mietitty jo etukäteen, että okei, tämä menee nyt näin. Tämä on tärkeämpi asia tällä hetkellä. Yksi tosi tärkeä juttu auttamistilanteiden viestinnässä on se, että viestintä on mukana siellä operaatioiden johdossa. Vaikkei me suoraan tehtäisi viestintää jostain niin kuin auttamistilanteesta, se on silti meille ja varmasti myös piirien ja osastojenkin viestiöille tosi tärkeää tietää, että mitä tapahtuu. Ja tässä, jos ja kun me ollaan mukana siellä operaatioiden johdossa, me vältytään hirveästi semmoiselta turhalta työltä, että me joudutaan kyselemään eri ihmisiltä, että mitä me nyt ollaan oikein tehty, mitä me ollaan tekemässä. Se, että me ollaan vaan vaikka läsnä niissä palavereissa, missä niin kuin suunnitellaan toimintaa, niin se on tosi tärkeää. Kun tämmöinen joku onnettomuustilanne tapahtuu, siitä tulee meille usein paljon kysymyksiä. Näihinkin meidän on paljon helpompi vastata, jos me ollaan oltu mukana näissä erinäköisissä palavereissa, missä ollaan niin kuin pyöritelty näitä aiheita. Media on yleensä suoraan yhteydessä meidän viestintään ja siinä voi tulla vähän sellaisia kiusallisia tilanteita, että jos me viestinnässä ei tiedetä, mitä tapahtuu, ja vaikka me oikeasti ollaankin tekemässä jotain siellä paikan päällä. Sitten
kun tulee se aika, että me halutaan nyt viestiä tästä jostain auttamistilanteesta, niin tässä vaiheessa me ollaan jo aika pitkä tovi ehditty miettiä, että mikähän tässä olisi se juju, mistä kannattaisi erityisesti viestiä. Kuka olisi tässä sellainen hyvä henkilö, joka tästä aiheesta voisi puhua ja niin edelleen. Mutta miksi meidän kannattaa ylipäätään viestiä? No, me annetaan tietoa auttamistilanteesta ulkopuolisille. Sellainen, jos vaikka tuossa mun naapurissa tai tuolla jossain kaupungilla palaa joku iso tulipalo, niin kyllähän se herättää paljon kysymyksiä. Ja se, että sellaisissa tilanteissa just Punainen Risti viestii, että hei, me ollaan paikan päällä, me ollaan auttamassa, niin se kyllä luo semmoista turvallisuuden tunnetta. Ja tässä myös, niin kuin, tämä nyt ei ole ehkä ihan, tämä on mun tämmöinen vahva mutu, mutta se varmaan voisi välttää sitä, että ihmisiä menee sinne paikan päälle katselemaan ja pällistelemään sitä tulipaloa, jos ne voi lukea sen jostain lehdestä tai somesta, tai okei, siellä on tollainen ja siellä on homma hanskassa. Me tosiaan sit viestinnällä me vastataan nopeasti ja selkeästi siihen tiedon tarpeeseen, mitä ne kansalaiset haluaa tietää. Me voidaan myös ohjata ihmisiä avun piiriin. Jos puhutaan nyt tälleen keskustoimiston näkökulmasta, niin me voidaan jakaa erinäköisiä vaikkapa henkisen tuen ohjeita, erinäköisten muiden auttavien tahojen jotain kriisipuhelinnumeroita. Osastojen kannalta toi voi olla vieläkin konkreettisempaa tämä avun piiriin ohjaaminen, että osastojen kanavissa voi ihan suoraan antaa vaikka osoitteita ja kellonaikoja, että minne voi mennä keskustelemaan ja milloin on joku tapahtuma aiheeseen tai tapaukseen liittyen. No, tästä viestinnästä hyötyy ihan kaikki. Hyötyy ne avunsaajat, hyötyy omaiset, se joku serkku Helsingistä saa tietää, että okei, se siellä vaikka jo niin, että vaikka hänen omaisensa kotitalo palaa, niin serkku tietää, että okei, no siellä on Punainen Risti auttamassa. Ihan media saa tietää ja hyötyy tästä. Media saa omiin juttuihinsa luotettavaa tietoa ja ihan suuri yleisö hyötyy. Viranomaiset myös ihan niin kuin pyytää ja toivoo Punaiselta Ristiltä viestintää erinäköisissä auttamistilanteissa. Voisin tuohon äskeiseen vielä lisätä sen, että toivotaan tosissaan viestintää auttamistilanteissa, mutta totta kai pitää mielessä sellainen niin kuin avunsaajan yksityisyyden suojeleminen, jos on joku pienempi tulipalo, missä vaikka se asukkaat on helposti tunnistettavista, niin nämä on taas tällaisia tilanteita, missä niin kuin se viestintä ei ole ehkä järkevä idea. Jotkut yksittäiset etsinnät ehkä voi olla myös tällaisia, että okei, se on tosi selkeästi tunnistettavissa, että kuka on se, joka on kadonnut, niin ei välttämättä lähdetä viestimään. Mutta kuten ehkä huomaatte mun sanoista, että välttämättä, niin tässä ei ole sinällään sellaista aivan niin kuin, toisin kuin vaikka noissa aiemmissa tietosuoja-asioissa, niin näissä viestinnän asioissa on monia sellaisia vähän niin kuin avoimia kysymyksiä, että riippuu tilanteesta. Tässä on vähän tällaisia niin kuin lisää perusteita sille, että miksi kannattaa viestiä, mutta myös tällaisia meidän niin kuin hyvin yleisiä pääviestejä, jotka on tavallaan aina ajankohtaisia. Me ollaan rohkea ja luotettava auttaja. Meillä on tehokas valmius auttaa ja tukea viranomaisia. Tuetaan niitä yhteisöjä nopeassa toipumisessa onnettomuuksia ja häiriötilanteiden jälkeen. Ja me halutaan viestiä suoraan niille, joita se tilanne koskettaa.
ja siten sitten ohjata avun piiriin ja huolehtimaan myös itsestään. Me viestinnällä myös kannustetaan ihmisiä pitämään huolta toisistaan ja asettumaan heikomman puolelle. Tällaiset tilanteet, kun me ollaan jossain näkyvästi mukana auttamassa, niin nämä on sellaisia, missä me saadaan ihan hirveästi lähtökohtaisesti pelkästään positiivista huomiota. Ja tämä on tämmöinen hyvä sauma saada niin kuin sitä osaston muutakin toimintaa näkyviin, vaikka siellä jossain paikallislehdessä tai muualla. Että se herättää kiinnostusta ja voidaan saada uusia vapaaehtoisiakin. Vähän jo tosiaan puhuin tästä, että minkä takia sitä viestintää pitää suunnitella, niin se tekee sit niistä kiireisistä tilanteista jonkun verran helpompia. Ja että meillä on niin kuin toimintamalli valmiina siihen, että mitä me tullaan tekemään. Ja tosiaan on toivottavaa, että osastoilla tehtäisiin myös tällaista viestintäsuunnittelua ja se liitetään osaksi sitten sinne osastojen valmiussuunnitelmaan. Näissä suunnitelmissa me voidaan myös vähän jakaa näitä rooleja etukäteen, kenellä voisi olla enemmän vastuuta siihen somen tekemiseen, ketä olisi hyvä tekemään tiedotetta ja ketä sitten taas on yhteyksissä mediaan tai sitten antaa niitä haastatteluja medialle. Tietenkin tässä kohtaa osastoilla on tietenkin erilaisia niin kuin resursseja. Voi olla aika vaikeaa löytää niin kuin, yksi henkilö hoitamaan jokainen noista niin kuin tonteista, mutta esimerkiksi vaikka tiedotteen kanssa niin, ja somepostaustenkin kanssa, niin se on tosi tärkeää ja hyödyllistä, että jos yksi henkilö sen kirjoittaa, niin ainakin toinen tyyppi lukee ne jutut läpi ja koittaa bongata sieltä sitten jotain mahdollisia pieniä kirjoitusvirheitä ja ylipäätään voidaan ideoida niitä juttuja yhdessä vähän paremmiksi. Näissä suunnitelmissa on myös tosi hyvä pitää jotain tämmöistä listaa yhteyshenkilöistä, johon ollaan yhteydessä sitten kun tapahtuu joku isompi tilanne. Nämä yhteyshenkilöt voi olla viranomaisia, piirin henkilöstö, keskustoimistolle on hyvä laittaa tiedoksi tiettyjä asioita. Sinne voi ottaa ylös myös niitä paikallislehden toimitusten puhelinnumeroita ja sähköpostiosoitteita. Ehkä muita alueella toimivia järjestöjä, seurakuntaa. Silleen, että ne on niin kuin jossain tosi helposti löydettävissä, sit, kun niitä tarvitaan. Myös sitten erinäköisiä tällaisia varainhankintaan liittyviä numeroita ja keräyslupiakin on hyvä pitää jossain silleen helposti löydettävissä. Voi myös suunnitella etukäteen vähän sitä, että miten me kerrotaan auttamistilanteista avunsaajille, miten omaisille, miten viranomaisille ja millä kanavilla. Viranomaisten kanssa keskustelu voi hoitua ihan hyvin pelkästään sähköpostitse tai puhelimitse. Ja voi myös olla, että näillä kaikille toimii se yksi ja sama viesti. Mutta jos vaikka olisi joku psykososiaalisen tuen piste perustettaisiin jonnekin vaikka jonkun koulun yhteyteen, niin siellä voi vähän niin kuin miettiä, että ja jos sinne tehtäisiin vaikka jotain sellaista perinteistä viestintää, kun tekisi jotain flyereita tai jotain julisteita, niin niissäkin kannattaa vähän miettiä, että millä sävyillä asioista puhutaan. Viestintää suunnitellessa ja tehdessä voi asettaa tälle viestinnälle myös tavoitteita. Kriisin aikana se voi olla se, että ihmiset löytää sen avun ja että me osataan luoda turvallisuuden tunnetta. Se, että miten ton mittaa, niin se on ehkä vähän vaikea kysymys, mutta
mutta ja se voi näkyä sitten sellaisena erinäköisenä niin kuin yleisenä tunnelmana, vaikka eri paikan päällä tai jossain somekeskusteluissa. Sitten voi myös miettiä, että kriisin jälkeen me voidaan saada niitä vapaaehtoisia mukaan. Ja kyllä tässä voi olla myös ihan sellaisia niin kuin viestinnällisiäkin tavoitteita, että saako teidän osaston sometili, Facebook-tili, Insta-tili, saako se lisää seuraajia? Onko ne teidän somejulkaisut niiltä ajoilta jotenkin paljon parempia kuin aiemmat julkaisut ja niin edelleen? Vielä jatkoa tuohon aiempaan. Se on kiireellinen tilanne, kun ollaan keskellä siinä auttamistilanteessa, niin senkin takia sitä on hyvä suunnitella. Ja niin kuin aiemmin sanoin, niin tällaiset niin kuin toimittajien yhteydenotot voi työllistää tosi paljon. Mutta tilannetta helpottaa, jos siellä osastossa on jo valmiiksi mietitty, että kuka voisi olla hyvä henkilö puhumaan tästä asiasta. Olisiko se joku kotimaan avun yhdyshenkilö tai osaston puheenjohtaja. Tai sitten siinä puheenhenkilönä olisikin vaikka piirin henkilö. Myös näitä pääviestejä on hyvä sopia etukäteen, että mitä me voitaisiin kertoa. Semmoisille tai sellaiset henkilöt, ketkä ei tee niin kuin vaikka somea työkseen, niin voi ehkä ajatella, että äkkiäkös nyt jonkun Facebook-postauksen jostain asiasta raapasee kasaan, mutta kyllä se oikeasti vie aikaa. Siinä pitää niin kuin tarkistuttaa ne tiedot, pitää oikolukea ne tekstit. Ainakin meillä niin keskustoimistolla meidän on välillä aika pitkiäkin niitä sellaisia hyväksyntäketjuja, että onko ok sanoa näin. Sitä viestin sävyä saattaa joutua pyörittelemään aika pitkäänkin. Välillä sitä on niin kuin itse miettinyt vaikka jotain niin kuin yksittäistä huutomerkkiä jossain somepostauksen perässä, että tuleeko siitä jotenkin aggressiivinen kuva vai voiko se olla semmoinen positiivinen ja kannustava huutomerkki. Että niin kuin, ei se ole niin helppoa. Ja myös tosiaan, niin kuin sanoin, niin on tärkeää, että nämä yhteystiedot on valmiina, eikä niitä tarvitse sitten kiireessä tilanteessa alkaa etsimään jostain Googlen syövereistä, että mikä olikaan se paikallisen minkä mä nyt keksin, MLL:n toimiston puhelinnumero. Lyhkäisesti tämmöinen valmiusviestinnän ketju. Yleensä suuronnettomuuksissa ja valtakunnalliseksi nousevissa tilanteissa viestintää hoitaa keskustoimisto, piiri ja osasto yhdessä. Ja se vastuu on keskustoimiston asiantuntijoilla. Et silleen ei tässä nyt tarvi alkaa pelkäämään, että joutuu jostain hirveästä isosta onnettomuudesta tekemään jotain kauhean mittavaa viestintää. Et kyllä tässä ollaan tukena piirin ja keskarin toimesta. Tämä on taas tällainen juttu, että millainen tilanne sitten nousee valtakunnallisessa uutiseksi, niin se vaihtelee tosi paljon. Että se toisaalta voi olla yksittäinen etsintätapaus, jos se kadonnut henkilö on vaikka lapsi tai nuori. Se voi olla tietenkin tällaiset niin kuin kouluissa tapahtuvat jutut, niin kuin, ne nousee heti valtakunnallisiksi uutisiksi. Isot tulipalot nousee. Mutta sitten taas jostain syistä toiset isot tulipalot ei nousekaan. Että nämä on näitä niin kuin tilanteita, mitä ei oikein voi sanoa ennalta. Osasto saa parhaiten yhteyden keskustelmista viestintään piirin kautta. Ja kun puhutaan taas näistä niin kuin suuronnettomuuksista,
niin viestinnän asiantuntijat suunnittelee ne somepäivitykset ja tiedotteet, pääviestit, ja osastot ja piirit voi jakaa sitä meidän materiaalia, mutta myös tehdä omaa viestintää. Mä tuun kohta siihen, että miksi kannattaa tehdä omaa viestintää. Mutta kun me kaikilla tasoilla puhutaan samasta aiheesta suurin piirtein samoin sanankääntein, niin se meidän koko Punaisen Ristin sanoma vahvistuu ja tarkentuu. Tehokkaita viestintäkanavia on some ja paikallismedia. On myös muita, mutta nämä nyt on nostettu tähän. Olisi hyvä, että jokaisella osastolla olisi Facebook-tili. Facebook on edelleen Suomessa aika lailla se sellainen tunnetuin ja eniten käytetty sometili. Instagram on oikein hyvä vaihtoehto myös. Sitten taas toi X tai entinen Twitter, se on tällä hetkellä sen verran myrskyisessä tilanteessa, että itse en nyt ainakaan suosittele, että menee tekemään X-tilin, jos sellaista ei ole. TikTokia jotkut osastot ja piirit tekee, ja se on oikein hyvä kanava, mutta se ei oikein ehkä toimi tällaiseen niin kuin auttamistilanteiden viestintään. Somessa kannattaa kertoa siitä, että minkälaista apua saa ja missä. Ja myös sen, että Punainen Risti on paikalla ja auttaa, eikä apua tarvitsevan tarvitse jäädä yksin. Sitten vapaaehtoiset voi jakaa niitä päivityksiä omilla kanavillaan, ja tällä tavalla me saadaan aika tehokkaasti sitä meidän sanomaa levitettyä, jos kaikki meidän vapaaehtoiset vaikka jakaisi jotain meidän somepostauksia. Paikallismediasta sitten sen verran, että siinä niin kuin kaikista parasta on se, että sillä tavoittaa henkilöitä, jotka ei seuraa meidän somekanavia. Medialla on tiedonvälitystehtävä, ja niin kuin aiemmin sanoin, niin ne tosiaan haluaa sinne asiantuntijoita kertomaan sen, että miten asiat on ja miten niin kuin vaikeissa tilanteissa kannattaa toimia. Medialla me saadaan innostettua mukaan uusia vapaaehtoisia. Me muokataan mielikuvaa meistä, me lisätään meidän tunnettuutta, ja tämä on niin kuin lahjoittajille ja rahoittajille myös tosi hieno juttu, että me näytään siellä lehden sivuilla. Joo, valtakunnallinen ja paikallinen some, ne tavoittaa eri yleisöjä, ja niissä kanavissa toimii erilaiset viestit. Se on vähän nyt karkeasti tälleen jakanut näitä niin kuin plussia ja miinuksia. Esim. Valtakunnallisessa somessa me voidaan laittaa sellaisia yleistason viestejä siitä, että mitä on tapahtunut ja mitä SPR tekee tähän onnettomuuteen liittyen. Me voidaan laittaa erinäköisiä lahjoituspyyntöjä, me voidaan jakaa just näitä henkisen tuen ohjeita, ja sitten kanssa tehdä näitä, jakaa myös vaikka jonkun Mieli ry:n puhelinnumeroita sun muuta. Meidän valtakunnallisessa somessa on ehkä sitten taas semmoisina miinuksina se, että yleisöllä on aika niin kuin rajallinen se kiinnostus tällaisiin onnettomuustilanteisiin. Nyt se saattaa kiinnostaa, mutta sitten huomenna tuleekin taas joku Trumpilta uusi joku tariffipäätös ja puhuttaakin taas ihan eri asiat. Meidän valtakunnallisilla kanavilla on myös tietyllä tapaa sellainen tavallaan negatiivinen puoli on se, että meillä on niin kuin paljon jo niin kuin etukäteen sovittua ja suunniteltua viestintää. Saattaa alkaa tulemaan joku Punaisen Ristin viikon kampanjamateriaalia tai jotain rasismin vastaisen viikon sisältöjä. Yhtäkkiä meidän onkin ihan pakko viestiä jostain EU-hankkeesta.
se alkaa sitten niinku, sit siinä alkaa tulee sitä meidän niinku ikään kuin perusviestiä. Mutta sitten taas jos katsotaan tätä osaston ja piirin somea, niin siellä sitä paikallista auttamistilannetta voidaan seurata hyvinkin pitkään, ihan niin kuin viikkoja. Voidaan seurata, että mitä siellä on tapahtunut. Voidaan kertoa sellaisia hyviä uutisia, mitä on tapahtunut. Voidaan antaa tosi yksityiskohtaisia ohjeita siitä, että tulkaa tänne osoitteeseen Vapaaehtoisen katu 1A. Täältä saa tätä ja tätä asiaa. Me voidaan, tai te voitte kanavoida sitä paikallista auttamishalua paljon tehokkaammin. Voi tosi suoraan kysyä sitä, että minkälaista vapaaehtoista tarvittaisiin vaikka nopeasti tai spontaanisti mukaan toimintaan. Voidaan myös pyytää semmoisia tosi konkreettisia jotain lahjoituspyyntöjä. Yksi en mä tiedä, jotkut on ehkä ollut mukana siinä mun vetämissä viestintäauttamistaitona koulutuksissa, mutta siellä on tämä Jyväskylässä sattunut tämmöinen iso tulipalo, missä osasto alkoi pyytämään niin kuin puhelimien latureita, ja sitten niitä tuli tosi paljon. Ei me oikein keskustoimiston viestinnässä voida pyytää, että hei, lähettäkää puhelimien latureita tonne Janakkalaan. Joo, kun ollaan saatu tai kun ollaan oltu auttamassa ja meidät on tavallaan huomattu, niin tämän jälkeen saadaan sit helposti niin kuin myös lisää näkyvyyttä. Me voidaan tämän jälkeen vaikka tarjota sinne paikallislehtiin haastateltavaksi jotain tyyppiä, ketä oli mukana siellä auttamistilanteessa. Ja me voidaan tälleen myös ylläpitää ja luoda suhteita sinne paikallismediaan. Kyllä tällaiset niin paikallislehdet on kyllä ne kaipaa niitä juttuja ja kyllä ne haluaa tehdä juttuja jostain niin paikkakuntien hyvistä ja hienoista ihmisistä. Mutta ja tätä yhteistyötä voi tosiaan jatkaa vaikka silleen, että jos vaikka nyt tapahtuisi joku onnettomuus, niin sitten voikin kutsua toimittajan marraskuussa valmiusharjoitusta seuraamaan ja tekemään siitä jutun. Mutta jos tulee tällaisia toimittajien tekemiä juttuja, niin näissä olisi aina hyvä pyytää ne jutut tarkistettavaksi virheiden varalta. Ja tietenkin tällaiset niin kuin toimittajayhteydenotot on tosi hienoja juttuja, mutta myös tosi sellaisia jänniä tilanteita. Ja tällaisissa kannattaa myös kääntyä myös sinne niin kuin piirin puoleen ja kysyä sieltä vähän, että hei, meillä tuli tällainen, mitäs meidän kanssa tehdä? Että piirissä osataan kyllä auttaa. Vitsi, tämä on nyt jotenkin. No niin, nyt se tuli taas näkyviin. Joo, vielä tähän loppuun lyhkäisesti vahingollisesta informaatiosta, mikä on erityisesti tämmöinen nykyajan vitsaus. Ehkä pieni pohjustus tähän alkuun. Nämä on nyt aika tavallaan uutta tietoa ja tällainen ehkä tarkempi koulutuspaketti tällaisesta vahingollisesta informaatiosta on tarkoitus kyllä toteuttaa myöhemmin. Mutta me ollaan meidän viestinnässä oltiin tuossa kuukausi pari takaperin Espanjan Punaisen Ristin järjestämässä tällaisessa koulutuksessa, missä he puhuvat tällaisista heihin kohdistuvasta niin kuin vihakampanjasta, ja siitä nyt inspiroituneena haluan jakaa tätä tietoa myös tuonne vapaaehtoistasolle jonkun verran. Joo, tällainen vahingollinen informaatio, tämmöistä on ollut aina, mutta nyt erityisesti some-aikakautena ja ehkä ylipäätään nykyajan tämmöisen poliittisen ilmapiirin, hyvin tämmöisen vastakkainasettelua lietsovan ilmapiirin takia tämä on yleistynyt entisestään. Tämä on ihan todettu merkittäväksi riskiksi Punaisen Ristin liikkeessä ja myös niin kuin Suomen kansallisessa riskiarviossa. Ja ylipäätään tälleen
kansainvälisissä ja kansallisissa viestintäympäristöissä on niin kuin voimistunut sellainen narratiivi, että erinäköisiä kolmannen sektorin toimijoita ja humanitaarista apua kyseenalaistetaan tosi paljon. Näitä on vaikka esimerkiksi tämä Jenkeissä tämä USAIDin lakkauttaminen ja kaikki tällainen puhe siitä, että humanitaarinen apu on ihan turhaa. Tämä on nykyään tosi yleistä. Mutta myös nämä on tosi vaikeita ja haastavia aiheita, että jos te jotenkin epäilette, että teidän toiminnassa tai te törmäätte vaikka jossain puskaradiokanavissa, että siihen, että teidän toiminnasta liikkuu jotain vahingollista informaatiota, niin kannattaa olla tosi matalalla kynnyksellä piiriin ja sitten keskustoimiston viestintään. Puhuin tosiaan alkuun vahingollisesta informaatiosta. Tämä voi jakaa tälleen kolmeen palluraan. Näitä sanoja käytetään ehkä silleen niin kuin yleisessä keskustelussa vähän miten sattuu, mutta misinformaatiolla tarkoitetaan sellaista tietoa, jonka sen tiedon levittäjä uskoo olevan totta. Eli tiedon levittäjä on nähnyt jonkun ihan höpö uutisen, uskoo siihen uutiseen ja jakaa sitä muille sellaisilla sanoilla, että hei, tämä on totta. Disinformaatiolla tarkoitetaan taas sellaista tietoa, mitä levitetään tarkoituksellisesti, esimerkiksi taloudellinen tai poliittinen etu mielessä. Ja tässä se tiedon levittäjä ihan tietää, että se ei ole totta, se mitä se jakaa. Ja sitten on vielä niin kuin malinformaatio, jossa se tieto on ihan niin kuin oikeaa ja totta, mutta sitä levitetään vihamielisin tarkoituksin ja sitä ehkä saatetaan vähän silleen vääristellä. Tuossa kohta tulee yksi esimerkki tämmöisestä. Tuolla Espanjan punaisessa ristissä oli tällainen tosi laaja disinformaatiokampanja. Siellä oli lokakuussa suuret tulvat, jossa sitten Espanjan punaristi auttoi paljon siihen tulviin liittyen. Tarvittiin suojaa ja ruoka-apua ja ihan kaikkea sitä perustyötä. Mutta alkoi kuitenkin sitten nopeasti leviämään. Tuli tämmöisiä mainintoja eri somealustoilla, jossa väitettiin, että ei Punaristi auta lainkaan siellä Valensiassa, jossa nämä tulvat oli pahimmillaan. Ja sitten tuli myös jotain ihan perättömiä talousväitteitä, että varoja kavalletaan sun muuta. Tämä disinformaatio oli luonteeltaan tosi semmoista niin kuin väkivaltaista ja vihasta, ja niissä oli taustalla semmoinen rasistinen taustavire. Tuolla Espanjassa sitten alettiin vähän selvittämään, että minkälainen porukka tätä tietoa jakaa, niin siellä oli ihan sellaisia botteja, ja että se hyökkäys on ollut ihan suunnitelmallinen. Mä en nyt tässä ala sen enempää kertomaan tuosta aiemmasta, mutta löydätte varmaan, kun googlailette, niin lisätietoja, jos kiinnostaa. Mutta oli vaan tolleen niin kuin esimerkkinä, että tämmöistä tosiaan on ja se on tosi laajaa. Kotimaassa tämä alkoi viime vuoden nälkäpäivänä ja on nyt noussut taas, kun meillä on näkynyt meidän somemainoksia, niin noussut tämä HUPin tuloslaskelma. Ja sitä sitten levitettiin erityisesti tulee X:ssä, että jaha. Ja ymmärretään sitten tietenkin sillä tavalla, että kaikki lahjoitukset menee henkilöstön palkkoihin. Ja että tätä tapahtuu Suomessa. Ja tuloslaskelmaa voi pitää, tai se misinformaatio tosiaan, kuten sanoin, alkoi tuossa nälkäpäivänä ja ystävänpäivänä nousi uudestaan hieman myös nyt rasismin vastaisella viikolla. Luultavasti tulee nousemaan myös nyt tulevana nälkäpäivänä ja varmaan aina, kun me ollaan nyt enemmän näkyvissä mediassa. Tuosta
kun tuloslaskelma lähti leviämään, niin meihin otti myös media silloin yhteyttä ja halusi tehdä jutun siitä, mikä oli meidän mielestä vähän erikoista, koska median pitäisi ymmärtää, mistä siinä tuloslaskelmassa oli kyse, mutta ne joka tapauksessa halusi meiltä siihen sit kommentteja. Ja nykyään tosiaan media liittyy monesti tällaisiin vahingollisiin informaatioihin. Ne voi joko vahvistaa sitä tai sitten ne voi korjata niitä vääriä väitteitä. Voi ajatella tuosta äskeisestä kuvasta, että kun se on nimenomaan osunut sinne kampanja-aikaan, että onko tämä ollut jotenkin suunnitelmallista, onko se haluttu tarkoituksella nostaa silloin. Mutta toisaalta paremmin tällaisen informaation jakaminen toimisi silloin, kun meillä olisi joku oikea auttamistilanne meneillään. Mäkin tosiaan mainitsin, että kyllä varmasti nousee uudestaan ja kyllä me ihan yleisestikin voidaan pitää sitä todennäköisenä, että tällaisia vahingollisen tiedon leviämisiä tulee lisää. Marianne puhui myös näistä AI-jutuista. Myös erinäköisiä AI-kuvahuijauksia tai huijausyrityksiä on jonkun verran levinnyt. Ja niissäkin on silleen kiinnostavaa, kun niitä postauksia alkaa kommentoimaan, niin sitten siihen vastataan, että joo, tämä ei ole totta, mutta tämä voisi olla totta. Talouslaskelman se voi tulkita olevan sitä malinformaatiota, että siinä todellista tietoa vähän vääristellään ja käytetään johonkin omiin tarkoituksiin. Mutta se voi myös ymmärtää tämmöisenä misinformaationa, että sen tiedon jakaja ymmärtää sen tiedon väärin ja hän siis kokee, että hän viestii ihan oikein. Tässä kaikessa, vaikka me sitten viestittiin tuosta aktiivisesti ja kerrottiin medialle, mistä tuossa laskelmassa on kyse, niin se on sitten kuitenkin valitettavaa, että sen talouslaskelman, sen negatiivisen näki 5000 henkilöä. Kauheita pelkokuvia, mutta kyllä me tällaisiin toimiin voidaan myös varautua ja vastata niihin. Tuossa piti lukea viestimällä toiminnasta. No, mutta kun me viestitään avoimesti siitä, että mitä me teemme ja kerrotaan sitä, että tällaista tämä meidän toiminta on, niin sitten ei pitäisi alkaa leviämään semmoisia huhuja, että me ollaan joku salaseura, joka tekee jotain hämärää. Myös sellainen vastataan ystävällisesti ja avoimesti asiallisiin kysymyksiin, myös semmoiseen kriittiseen palautteeseen, ettei sitten tule ehkä semmoista vaikutelmaa, että me ei suostuta johonkin vuoropuheluun tai jotain. Me voidaan myös tälleen niin sanotusti prebunkata erinäköisiä huhuja. Tästä on esimerkkinä se, että me tuossa viime vuoden loppua, kun me julkaistiin Punainen Risti Fiissä aika kattavakin uutinen Punaisen Ristin talousasioista. Ja sillä me just nimenomaan halutaan jo valmiiksi laittaa sinne kaikkien nähtäväksi, että hei, tässä on uutinen meidän talouskuvioista. Ja jos sitten alkaisi leviämään jotain outoja talousjuttuja, niin me voidaan nopsasti taas jakaa se uutinen, että hei, me olemme vastanneet näihin kysymyksiin täällä. Viestinnällä me voidaan korjata virheellistä tietoa, jos sitä levitetään, mutta tämmöisissä tilanteissa matalalla kynnyksellä yhteys piiriin tai keskarin viestintään. Tämä oli muistaakseni mun viimeinen slaidi. Joo. Jep. Katsooko Mari kysymyksiä vai selailenko mä itse täältä?
No kyllä, säkin saat selailla ja se aina tekee siinä vaiheessa, kun mä kävin klikkaamassa keskustelua, niin se hidasti sitä sun diojen vaihtoa. Täällä itse asiassa Heikkilän Markku tuolta Tampereen osastosta markkinoi jo vähän seuraavaa 2 viikon päästä olevaa webinaaria, eli siellä kun meillä on teemana turvallisuus ja turvallinen toiminta kaikenlaisissa meidän operaatioissa ja toiminnassa, niin hän tulee lähestymään tätä asiaa vähän myös sieltä eri näkökulmasta, eli on se työturvallisuus sekä yksityisyyden suoja, että mitä meidän kannattaa viestiä ja miten me suojellaan meidän vapaaehtoisia niissä viestinnän eri tilanteissa, että siellä tullaan, että kannattaa tulla kuuntelemaan, niin sitä ehdottomasti. Mutta kiitos Aku sinulle myös tästä webinaarin ja aiheen avaamisesta. Tämä on aina niin mukava kuunnella sitä, että kuinka tärkeä osa viestintä on meidän toimintaa ja niin kuin sitä pitää tehdä niin näin niin kuin arjen toiminnassa, eli että saadaan lisää vapaaehtoisia ja myös sit siellä erilaisten tapahtumien ohessa. Toki mä itse ymmärrän sen, että silloin kun osaston toimijana ja vapaaehtoisena on ollut mukana auttamassa, niin ei se välttämättä se ei ole se viestintä sinne ulospäin niin kuin se ensisijainen tehtävä siinä tilanteessa. Et sen kyllä aina toivoo, että siellä sit miettii, että asiasta viestitään, mutta se, että kuka viestii, niin silloin mä ajattelen, että se on myös tosi tärkeää, että sitä on etukäteen suunniteltu. Joo, jep. Oli mukava olla taas puhumassa näistä ja tosiaan totta kai se itse auttaminen on se tärkein, mutta aina olisi hyvä, jos myös joku kerkeisi vähän viestimään ja jos sinne osastoihin saataisiin jotain viestintäosaamista tai ihan semmoista niin kuin haluaa oppia tekemään viestintää. Ja mitä itse niin kuin, aina kun kerkee ja on hyviä taukoja, niin kyllä tulee silleen seurailtua ja selailtua erinäköisten osastojen kanavia ja hyvää viestintää tehdään paljon. Kyllä. Joo, se on totta ja sitä huomataan. Me ehkä tehtiin viestinnällisesti semmoinen valinta tässä valmiusharjoituksen niin kuin tiimoilta, että me kohdennetaan se viestintä ja niin kuin tiedottaminen sinne omapunaiseen ristiin. Et toki tiedän, että piirit tekee arvokasta viestintää siellä omilla niin kuin sosiaalisen median sivuilla ja sitten mitä lähemmäs harjoitusta päästään, niin varmasti meidän valtakunnan tasolla ja osastoissa myös. Mutta tässä kohtaa vähän ehkä se sama ajatusmalli, mikä siellä on siellä niin kuin X:n kohdalla, niin se, että jos me oltaisiin tehty tämmöinen avoin ryhmä Facebookiin, niin me oltaisiin saatettu joutua taklaamaan näitä lieveilmiöitä ja osin sitä haluttiin välttää tässä kohtaa. Kyllä, ja jos vielä noista niin kuin valmiusharjoitukseen liittyvästä viestinnästä, niin tässä on myös vähän sellainen juttu, että jos meidän Punaisen Ristin valtakunnalliset kanavat on enemmän suunnattu sinne niin kuin suurelle yleisölle, niin sitä suurta yleisöä se valmiusharjoitus alkaa kiinnostamaan ehkä enemmän silloin kun itse ne harjoituspäivät lähenee. Mutta sitten taas osastojen ja piirien kannattaa jo nyt koittaa saada vaikka lisää vapaaehtoisia mukaan toimintaan ja tälleen. Kyllä. Joo, ja mä ajattelen myös sen, että osa sitä valmiussuunnittelua ja valmiusharjoitusta siellä osastotasolla voi olla se, että lähdetään miettimään sitä viestintää niin kuin uudesta näkökulmasta ehkä ja niin kuin tehdään suunnitelmallisempaa viestintää, eli vaikkapa se viestintäsuunnitelma liittyen niihin erilaisiin häiriötilanteisiin. Kyllä vain, ja täällä on hyvä muistutus siitä, että myös se selkämerkki on osa viestintää, eli se miten me näytään siellä toiminnassa, niin
mehän ollaan jokainen tämmöisiä niin kuin esimerkkejä ja mannekiineja meidän järjestölle, kun me toimitaan siellä. Kyllä, joo. Se on tosi iso osa ja tosi tärkeä osa. Kyllä vain. Jeps, mutta nyt on vielä olisi vajaa puoli tuntia aikaa. Ihan niin kauan en tule teitä pidättelemään täällä, koska varmaan siellä suurimmalla osalla on sitä työpäivää takana ja päivä pitkällä muutoinkin. Mutta käydään joitain asioita liittyen tähän jatkoon, että miten tätä kevättä viedään eteenpäin tämän valmiusharjoituksen tiimoilta. No, osin tuossa jo vähän markkinoinkin sitä tulevaa jo 2 viikon päästä olevaa webinaaria. Siellä tosiaan puhutaan turvallisuudesta, turvallisesta toiminnasta meidän kaikessa toiminnassa, mutta erityisesti auttamistilanteissa. Ja siitä tosiaan Heikkilän Markku, joka toimii Punaisen Ristin siellä Tampereen osaston puheenjohtajana ja valmiuden yhteyshenkilönä, niin hän herättelee meitä siihen erilaisiin näkökulmiin liittyen siihen meidän omaan turvallisuuteen. Ja sitten mä vielä siellä puhun siitä meidän psykologisen turvallisuuden näkökulmasta, että minkälaisia asioita siihen liittyy ja miten me voidaan vahvistaa sitä meidän omassa toiminnassa, jotta jokaisella olisi hyvä olla ja niin poispäin. Mutta ei mennä vielä asioiden edelle, ne odottaa sitten siellä 2 viikon päästä. Sitten toukokuussa on meidän kevään viimeinen webinaari, niin siellä on ruokahuolto teemana. Ja siellä tosiaan lähdetään sieltä kansalliselta tasolta liikkeelle. Huoltovarmuuskeskuksen varautumisasiantuntija, joka vastaa elintarvikehuollosta, Miika Ilomäki, on luvannut alustaa siitä ensin alkuun. Ja sitten käydään vähän läpi sitä, että minkälaisia tullaan lähemmäs konkretiaa, että miten isoja muonituksia on hoidettu erilaisissa tilanteissa. Ja sitten päästään sinne meidän Punaisen Ristin omiin toimintaryhmiin, eli kokemuksia tuolta Oulun piiristä, kun on muonitusryhmiä perustettu, niin niillä mennään siinä vaiheessa. Kesä niin huilataan ja annetaan ideoiden muhia kohti syksyä, ja sitten syksyllä siellä odottaa tuossa näkyvillä olevat teemat, minkä mukaan sitten vauhti kiihtyy kohti marraskuuta ja niitä toiminnallisia harjoituksia. Osin tässä kohtaa niin olen ajatellut, että meillä on tällä hetkellä suunnitteilla alueellisia harjoituksia, jotka saattaa olla niin kuin siten, että esimerkiksi hyvinvointialueen kokoisia harjoituksia, eli kootaan useamman osaston vapaaehtoisia yhteen. Sitten meillä on pienempiä kummialueittain tapahtuvia harjoituksia suunnitteilla, ja sitten voi olla niitä osastojen omia valmiusharjoituksia siellä mukana. Toki ajatus siitä, että jos me harjoitellaan ja niin kun pyritään kehittämään sitä auttamisvalmiutta, niitä laajamittaisia auttamistilanteita, häiriötilanteita varten tai sitten niitä poikkeuksellisimpia oloja ajatellen, niin siellä aina ne tilanteet saattaa olla pitkäkestoisia ja siellä tarvitaan paljon auttajia, niin ehkä se suositus voisi olla sinne suuntaan, että lähdetään tekemään osastojen kesken ja yhdessä niitä harjoituksia ja viemään sillä lailla sitä niin osaamista eteenpäin ja miettien, että mitä paremmin me tunnetaan se meidän lähialueen osastojen vapaaehtoiset ja meillä on yhtenäisiä toimintamalleja, niin sitä helpompaa meidän on toimia sit niissä tositilanteissa, mikäli sellaisia tulee. Mutta siihen liittyen niin on tuommoinen maanantai-illan 1,5-tuntinen toukokuun lopulla on nyt kalenteroitu, ja siellä on tarkoitus käydä läpi vähän yleisesti sitä niin kuin harjoituksen suunnittelua, ja sitten pohditaan pöytäpeliharjoitusta ja toiminnallisia harjoituksiakin siinä kohtaa.
ei tarvitse ennakkoilmoittautumista. Tuo linkki, mikä näkyy nyt tuossa ruudullakin, niin se tulee tuonne seuraavaan osastokirjeeseen, mikä lähtee joko ennen pääsiäistä tai sitten se kopsahtaa sähköpostiluukkuun pääsiäisen jälkeen heti, niin se on tällä hetkellä käännöksessä, niin se on tulossa, että se löytyy sieltä. Ja sitten löytyy myös sieltä omasta, niin siellä oman tapahtumaryhmästä. Se on myös sinne tarjolla. Ja yhä edelleen niin täällä haluan markkinoida sitä oman ryhmää. Ylemmästä QR-koodista pääsee sinne ja alemmasta pääsee avunketjun nettisivulle. Ja sitten yritetään vielä tiedottaa aina sillä uutiskirjeellä myöskin. Mä tiedän, että sinne teidän sähköposteihin tulee paljon postia, niin ehkä myös se, että sitä omaa aktiivisuutta sitten, että sitä ja tiedonhakukanavia, niin löytyy noista 2 paikasta sitä ajantasaista tietoa, jos ne sähköpostit tahtoo hukkua sinne kaiken muun postin joukkoon. Mä aina haluan tietyllä tapaa korostaa sitä, että meillä jokaisella on se oma merkityksemme ja roolimme niissä auttamistehtävissä. Ja se on ehkä se yksi asia, mitä toivon, että me tämän vuoden aikana hoksautetaan vähän siihen, että meillä jokaisella voi olla niitä valmiuksia. Ja mikäli on motivaatio kohdallaan, niin sitten lähtee mukaan ja aina kehittää sitä omaa osaamistaan. Ja jos ei muuta, mä ajattelin, että meillä on, kun lähetin maaliskuun alkupuolella teille osastoille sen kyselyn siitä, että miten te lähdette mukaan valmiusharjoitukseen. Siihen tuli mukavasti kyllä vastauksia, toki enemmänkin olisi voinut tulla. Älkää tunteko pistoa sydämessäni sen tähden. Mutta siellä osa osastoista vastasi, että meillä ei ole resursseja lähteä mukaan. Meillä on niin pieni osasto, niin ne osastot pitää ottaa mukaan niihin alueellisiin harjoituksiin, koska ei meidän aina tarvitse yksin näitä asioita tehdä. Kun me tehdään niitä yhdessä, niin silloin myös niiden pienten osastojen, missä ei ole resursseja tai sitä niin kuin väkeä, jotka lähtisivät suunnittelemaan ja tekemään, niin ottakaa heidät mukaan kainaloon ja viekää heidät ja tehdään yhdessä heillekin harjoitus ja osallistetaan, niin silloin päästään siinä yhteistyössä ja toiminnassa eteenpäin. Ja mä toivon aina, että te laittaisitte meille palautetta, koska se on ainoastaan sellainen asia, millä asioita viedään eteenpäin. Ja jos ei tuosta QR-koodia saa tuosta ruudulta, niin mä vien tämän saman linkin nyt vielä tuonne Q&A-palstalle. Ja täällä tosiaan niin vielä on kommenttina se, että kannattaisikohan meidän entistä enemmän käyttää niitä meidän omia järjestelmiä viestintään. Ja juurikin se, että kyllähän sosiaalisessa mediassa, Facebookissakin harva se päivä tulee näitä uusia kaveripyyntöjä, että siellä on kaapattu tilejä tai tehty feikkiprofiileja, jotkut tekee ja niitä tulee niin kuin tosi paljon. Niin siinä mielessä se oli niin kuin, mä ajattelin, että se oli arvovalinta siinä kohtaa, että mä halusin viedä tämän harjoituksen osalta esimerkiksi sinne oman puolelle juuri vähän niin kuin esimerkkinä. Ja me pyritään aina ohjaamaan meidän uudet vapaaehtoiset ja kiinnostuneet myös sinne omaan tekemään profiilia ja muuta, niin se, että opetellaan myös sen oman käyttämistä ja hyödyntämistä sillä tavalla. Ja jos se on hankalaa, niin siinä kohtaa sinne piiritoimiston suuntaan kannattaa kääntää katse ja pyytää myös sitä vierihoitoa sieltä, että saa apua ja tukea sen oman hyödyntämiseen. Että siellä aina sitäkin on viety eteenpäin ja kehitetty, niin että miten pystyy hyödyntämään paremmin. Jepulis.
Mutta oikeastaan niin palaute on se, mitä toivotaan, ja tosiaan sieltä voi se sama linkki pätee joka ikinen kerta, ja sieltä saa sen valita, että mistä webinaarista kulloinkin haluaa palautteen antaa ja arvioida sitä, mitä on saatu kustakin koulutuksesta, jos miettii sitä, että mitä ne oli ne osaamistavoitteet tälle tuokiolle, niin siellä puhuttiin siitä tiedon lisäämisestä ja ymmärtämisestä ja niin kuin, jos käyn ne tuolta itseltäni kurkkaamassa tuohon näkyviin, niin voin ne vielä tarinoida tästä ääneen teille. Puhuttiin siitä, että tiedät järjestön tietosuojaperiaatteet, linjauksen ja sitten se, että sait lisää osaamista siihen toimintaan, tietoturvalliseen toimintaan ja tiedät, miten toimitaan tietoturvaloukkauksen tapahduttua, mistä löytyy materiaalit ja mistä pääsee kouluttautumaan lisää ja saa tukea siihen. Ja viestinnän osuudelta, että sitä viestinnän rooli, että se on tärkeä osa sitä meidän valmiutta. Ja myös se, että tiedetään, että miten sitä viestintää hyödynnetään, mistä saadaan apua ja tukea viestinnän tekemiseen ja suunnitteluun. Ja sitten myös näistä haittailmiöistä, että se vaan on tänä päivänä tosiasia, että meidän täytyy olla tarkkana. Meistä osa saattoi olla, mäkin sain tuolta vapaaehtoispuolelta, kun vielä harrastan tässä työn ohessa Punaista Ristiä, niin tuli yhdenvertaisuuskysely. Ja se oli esimerkiksi semmoinen, että se tuli osoitteesta, missä ei mainittu Punaista Ristiä, ja siellä oli ainoastaan yhden Punaisen Ristin työntekijän sähköpostiosoite siinä viestissä, ja siitä ihan aiheellisesti tuli kysymyksiä, että uskaltaako siihen vastata, koska ei oltu varmoja, että onko se tullut oikeasta osoitteesta vai viekö se väärille poluille. Niin tarkkaavaisuutta me tarvitaan kyllä. Mä oon tosi iloinen, että teitä on ollut siellä linjoilla, niin lämmin kiitos tästäkin illasta. 2 viikon päästä herätellään ja ravistellaan turvallisuusnäkökulmasta ja silloin jatketaan taas. Oikein mukavaa iltaa teille, illan jatkoa. Oikein hyvää pääsiäisen aikaa, koska sekin on tulossa nyt ja kaikkea hyvää. Pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne. Kiitos, että olette ja mukavaa illan jatkoa.